Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt mietitään tätä taistelua. Jos Jussi Halla-aho ei saa tarpeeksi ääniä ja saa Pekka Haavistoa kammettua pois, niin mikä ongelma silloin meillä on? Mikä vaara? No se ihmetyttää tätä Alexander Stubbia. Jotkut sanovat, että se on it's very stupid. Amerikkalaisiakin, kun jotakin olen, jotka vähän seuraa Suomen hommaa, niin he ei oikein niin ymmärrä, mitä tämä Stubbi oikein yrittää. Nyt jos ajatellaan, niin Alexander Stubb voi saada kokoomuslaisten äänet sillä toisella kierroksella edelleen, mutta ei kaikkien. Jotkut kokoomuslaiset, jotkut tämmöiset ääri, voi äänestää jopa Pekka Haavistoa. No sitten Stubbi voisi saada keskustan ääniä, mutta jonkun verran, tai voi saada keskustan äänetkin. Mutta nyt siis jo keskustan kohdalla ja samoin kokoomuksen konservatiivikohdalla, niin se, että Stubbi on valinnut tämmöisen ääriliberaalin linjan, eli tämmöiset suurin piirtein vihervasemmistolinjan monissa kysymyksissä, niin miten hän kuvittelee? Eihän siis Pekka Haavisto, jos on vastassa, niin Pekka Haavisto saa vihreiden, SDP:n ja vasemmistoliiton äänet todennäköisesti. Ei se Stubb niitä. Se on hyvin vaikea saada kuitenkaan, vaikka hän päällänsä seisoisi ja vaikka kuinka hymyilisi. Ja nythän se Stubbin hymykin on alkanut vähän hyytyä. Niin joka tapauksessa niin se ongelma on siinä, että jos hän saa vain kokoomuksen ja keskustasta tietyn määrän ääniä, ei hän millään voi tulla valituksi Suomen presidentiksi. Hän voi saada ehkä kristillisdemokraateistakin, mutta se on pieni määrä. Eli voidaan ajatella 30, siis hän jää alle 40%, jos hän ei saa perussuomalaisten ääniä. Ja mitä hän on tehnyt perussuomalaisten hyväksi? Siis hän on yrittänyt tietysti olla hyökkäämättä hirveästi Halla-ahoa vastaan, mutta nämä hänen näkemyksensä, niin hän on millään lailla ollut tällä tavalla selkeä maahanmuutto, tähän humanitaariseen maahanmuuttokriittinen. Ei missään hän ei ole tullut ikään kuin perussuomalaisia vastaan. Ja ennen kaikkea perussuomalaisten keskuudessa leviää tuo videoklippi, se voi olla hänen vastustajansakin levittämä, mutta se on kuitenkin totta. Siitä on kyllä, oliko se nyt 10 vuotta, sillä ei oikeastaan väliä, se on aikaisemmin ollut, sillä ajankohdallakaan ei ole välttämättä väliä, koska hän ei peru sitä, mitä hän siinä sanoo. Eli siinä hän sanoo, englanniksi pitää luennon, jossa hän sanoo, että hän on aito, tämän ainut aito EU:n täysin keskitetyn vallan kannattaja. Ja hän niin kuin ajaa sitä, että nämä itsenäiset valtiot lakkautettaisi. No se nyt on ihan kauheinta myrkkyä, mitä kristillisdemokraattien tai perussuomalaisten kannattajille ja myöskin keskustan, suurimmalle osalle keskustalaisia. Eli siis siinä ei niin kuin mitään järkeä, miten hän tätä vaalikampanjaansa on nyt käymässä. En tiedä, kuka häntä ohjaa. Se tietysti on ongelma, että hän on liberaali. Siis vihervasemmistolaisia kantoja hänellä on. Hän on hyvin lähellä tätä amerikkalaista vihervasemmistolaisuutta, eli tätä epädemokraattista puoluetta. Mutta kannoissaan ja näin. Ja, mutta se, että miksi hän niin kuin tajua sitä, että eihän sieltä vihervasemmistosta voisi saada niin paljon ääniä, että hän voisi tulla Suomen tasavallan presidentiksi. Eli tässä on nyt vaikea saada kristillisdemokraattien kannattajia ja perussuomalaisten kannattajia kannattamaan Stubbia. Yksinkertaisesti. Se ainut syy on se, että molemmissa vastustetaan Pekka Haavistoa. Ja silloin tavallaan ehkä siellä Stubbin
toimistossa on ajateltu sitä, että Haaviston vastustaminen on riittävän suuri syy, että vaikka Stubbi olisi kuinka liberaali ja erilainen, mitä kristillisdemokraatit ja perussuomalaiset kannattaa, niin häntä äänestetään. Mutta se ei ole niin kuin mielekäs tämä hänen taktiikkansa minusta ollenkaan. Hänen pitäisi saada, voihan olla, että se taktiikka muuttuu sitten, jos hän pääsee sinne toiselle kierrokselle, mutta joka tapauksessa tämä on hyvin riskialtis taktiikka. Hänen olisi pitänyt pohjustaa jotakin, että hänellä on jotain annettavaa perussuomalaisten ja kristillisdemokraattien kannattajille. Ja vielä mitään semmoista järkevää ei ole kyllä oikeastaan kuultu. Se, että hän kohteliasti yrittää puhua ja tällä tavalla, niin se, siinä on se vaara, että sekin kuulostaa hyvin teennäiseltä. Koska hänen arvomaailmansa on ristiriidassa perussuomalaisten ja kristillisdemokraattien ja myöskin monien keskustalaisten kanssa. Se on se ongelma. Pekka Haaviston arvomaailma, se on ihan sama, sanoo hän punaisuudesta jotain tai ei. Hän on kuitenkin jakaa tämän vihervasemmiston kulttuurimarksilaisuuden ja hän on yksi sen vetureista Suomessa. Niin tämä on hyvin, sanotaanko, riskaapeli homma nyt. Ja ainut siis tae, että tässä ei Pekka Haavistosta varmasti tulisi Suomen tasavallan presidenttiä, on tosiaan taktisena äänestämisessä, että ihan siitä riippumatta, kuka tykkää Jussista tai ei, niin äänestämällä Jussia voitaisiin saada, jos Jussille saadaan riittävä kannatus, että hän ohittaa tämän Pekka Haaviston ja periaatteessa kokoomuksen kannatus jo ja jotkut raja-äänet voi taata sen, että Stubb pääsisi sitten sille toiselle kierrokselle. Ja tämmöinen tämä tilanne on ja miettikää te, mitä mieltä te olette, mutta tämmöisiä mä olen tässä nyt miettinyt näin ihan tietysti siinä mielessä ulkopuolisena, kun en ole siinä ehdokkaiden siinä, että mä oon niin kuin tavallaan riippumaton itse siinä merkityksessä, että vaikka mä tästä Jussista puhun, niin mä en ole mikään Jussin perheystävä enkä mitään sellaista ja mä näen Jussissakin tämmöisiä kehittämisen aiheisia asioita, mutta niinhän meissä kaikissa. Mielestäni Jussi on hyvin heijastaa tavallista perussuomalaista, siis perussuomalaista, kantasuomalaista ihmistä, joka haluaisi omalle maalleen hyvää ja hyvää tulevaisuutta. Ja sen takia meidän ei niin kuin kannattaisi kuluttaa energiamme vaatimaan, että joku on ihan täydellinen. Täydellisiä ihmisiä ei valitettavasti ole, ainoastaan diktatuureissa yritetään saada ihmisiä uskomaan, että on täydellisiä ihmisiä, mutta demokratiassa pitää aina tunnustaa se, että täydellisiä ihmisiä ei ole. Pitää usein valita se vaihtoehto, joka on kuitenkin pidemmän päälle paras. Kiitos teille ja tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukutellaan. Kaikkea hyvää ja muistakaa nyt, vaalit ovat, ennakkoäänestys on kohta päättymässä ja sitten on se vaalipäivä. Teistä monet on vielä harkitsee sitä, meneekö äänestämään. Miettikää, tehkää siinä itsenäinen ratkaisu. Kiitos paljon. Hei hei!